Se on aika hämäävä. Vedettää se punaiseksi, kun ne tuolta. No. Ei täällä ole ketään ja sitten ammutaan. Päällä. Oh. Tästä ei kovin hyvin aseet ottaa kuvaa. Ei en näkynyt ketään. Rasse, mitä? Rasse, mitä? Predator. Eres paina. Teillä on 50 aikaa peliaikaa jäljellä. Niin, teillä on 50 aikaa, että valottaa nystelit. Joo. Tuottelee kans. Nyt on kyllä vähän hyvänä. Kaikki on vittu. Ai, sieltä talosti ampuu. No, sieltä tuli äsken aika hyvä sarja. No, ilman kossia syöttänyt enää. Sovitaan näin, että puhuu osunut ja sieltä tuu huuto. Mitkä rillistit on? Ottakaa tuokkia johon. Jättäkää aina välillä. No joo. Ja me kerätä sitä valottaa. Stop. Tätä korkkia on korkki. Se on joku. Se on niin korkkia kuitenkin. Jos on tänä ei pysty tätä. Ei korkkia, yli sama. Tiedän, että voi porukka tullut. Mä näkyy tossa on enemmän. Topi.
Kerran. On mulla yksi. Mä en tiedä paljon, että ne on kuulee. Kyse jokin verran pitäis olla. Nyt vittu nää lippaa. Ei respaa enää ees. Joo. No. Nyt voi lähteä menemään tästä eteenpäin. Kyllä me päästään siihen. Nyt tohon ruuhka. No. Varmistaa aina. Ei saa apua. Granaatti! Granaatti! Se oli granaatti! Mä et apua kattaan! Ulos! Tuva pois! Tää vallattu. Alkoi melkein itkeä, kun juoksin tohon noin. Aluksi frendi juoksi tohon ikkunaan. Ne yritti ampua sitä siitä vierasta. Mä juoksin sit samalla siihen. Kauputin huusi granaatti. Sit noin sieltä niinku edellä jotain hengailla. Porukka alkaa ampua siihen niinku varmista. Sinä sanoi joo, ja se yks tota noin moretti. Mä näin se asia, se piti näin. Mä asun siihen kättä, se on näin. Sitten se jatko vaampumista. Väliä hyppi!